Kun käymme kalassa, haluamme aina saada kunnon saaliin, mutta se ei onnistu aina. Jopa kalapaikoissa joudutaan odottamaan saalista tunteja. Kalan houkuttelemiseksi kalastajat usein heittävät veteen leipää, viljaa, matoja, keinoruokaa ja muuta ravintoa, mutta nyt ei tarvita niitä. Sähköinen kalanhoukutin Fish Magnet 2 Lux auttaa nauttimaan kalastuksesta. Se korvaa kaikki muut sinulle tutut syötit. Laite toimii houkuttelemalla kalaa 900 metrin säteellä vesistön muilta alueilta. Minkä tahansa kalalajin aistit pakottavat kalaa uimaan toimimaan laitteen ympärillä 3-15 metrin säteellä. Syötti lähettää 3 kalaa houkuttelevaa signaalia, valoa, ääntä ja värinää. Kehitetty malli Fish Magnet 2 Lux sisältää 3 lähetintä, jotka säätävät valo-, ääni- ja värinsignaalin tehoa. Nyt yksi laite lähettimen kanssa sopii kalastukseen sekä tyynessä vedessä että aallokossa. Lisävalosyötti auttaa kalastamaan huonoissa näkyvyysolosuhteissa, sakeassa vedessä, pohjakalastuksessa ja jopa yöllä. Fish Magnet 2 Lux on universaali laite, joka toimii sekä makeassa että suolaisessa vedessä. Sitä voi käyttää sekä veden pinnalla että vesistön pohjalla pakettiin kuuluvan painon avulla. Fish Magnet 2 Luxin avulla voit kalastaa niin kesällä kuin talvellakin. Fish Magnet 2 Lux auttaa sinua vuosikausia. Laite saa virtaa sisäänrakennetusta ladattavasta akusta. Tilaa kotisivuillamme fishmagnet.fi tai soita meille 044 025 2251.